välein oli sitten haettu porukallissa vaakotissa, niin sitten tulee 3 vuotta Helsinki vaakotella. Liikkeellä haluamaan kaupaa. Täällä on pauvattu vähän päänsä. Onko enää mikään se aina? Haluatko tutkaa käydä? Ajattaa meidät on vakiolenkin, että eipä täällä juuri visuaalia näytä saa. 100 kilsaa mennään vielä. On se aika jännä. Tässä on paljon määrän päälle. Sen verran meillä tulee matkaa. Joo, vähän nyt tätä ihmisiä on. Olemme kentän viimeisessä justelussa. Nimen koko on oikein. Service contact tower 118.1. Okay, over to 1181, Peter 908. Good evening, thank you. Tää aina menee, ei haittaa 5 mailia sinne tänne ei tullut missään. Laitetaan tällä näin, tää pysyy kaikki parhaiten käsissä. Good evening, Bangkok Tower, Peter 908. We are on 10 miles final, 2 and right. Good evening, Finnair 908. Report out to marker 2 and right. Call your marker 2 and right, Peter 908. No sitten on valmiina tekee se Kiiton Raival ensimmäinen. Joo. Tästä kohdasta on noin 15 kilometriä tuonne Kiitotielle vielä. Joo. Joo. Sieltä se hiljalleen kasvaa. Otetaan tosta vähän valoheittymiä tonne. Neljätoista solmua oikealta siitä komponentti. Joo. Nuo punaiset vaakavalot, jotka sä näet tuossa molempien ratojen tässä päässä, ovat vasit nimeltään. Ja silloin kun niistä on 2 valkoista molemmilla puolilla. Nyt näet, että siellä ulokas tuli valkoiset. Ja sitten kun on seuraava valko, niin sitten ollaan liuussa. Nyt sekin menee alas. Sitten se lähtee alamäkeen. Se on semmoinen visuaalijärjestelmä. Jos se on punaiset kaikki valot, ollaan liian alhaalla. Jos on valkoiset, ollaan liian ylhäällä. Kun näet, nyt on molemmat. Joo. Nyt on 2. Nyt lähdetään ihan kohta alamäkeen tästä. Just joo. Toi vähän heittää tähän liukuun nähdä. Miten tuo liuku antaa tollasen epämääräisen näytsen? Joo, hyvin tää vaimentaa sen. Joo. What's 35? Finnair 908, out marker inbound. Finnair 908, continue. We check you for 30 degrees. Hands off. We'll continue, Finnair 908. 3635, turn right from your Bravo, the ground 219. Romeo Bravo 119, 55, Traffic happen. Se on vielä radalla tuo edellä menevä, mutta eikä se siitä käänne kohta pois. No nyt lähtee kääntymään, mä laukasen autopilot irti. Autopilot. Jatkan tästä käsin. No niin. Nyt Hanski aika. Finnair 908, clear to land 2 right. Finland, Cleveland right, Finnair 908. Delta 9718, behind landing traffic on final, line up 2 right behind. Flight instruments. No, passing 800 on ILS. Delta 9718, Bangkok. Speed's good. First check. Siellä on semmonen jättöpyörte, että vähän tuntuu tässä. Delta 9718, Bangkok. Emmi on oikein mukavassa paikassa. No, älä yrittää. Eikö se on oikein hyvä? Kyllä. Älä jänniä. No aika kirkkaita nämä lähestynyt valot tässä.
Tosta. Se on tuo takavika tuolta justiin. Joo. Ei tästä vielä, mutta se on seuraava Ei niin. Finnair 998, locate right on the ground 219, 121-19. Looks like 119, Finnair 98. Very good job, Captain. Very Tää on good Sierra job. jo, hei, tossa on äsken, kun oli toi Rooka. Smooth landing, smooth. Very good. I'm proud to be your co-pilot. Ei tarvinnut edes tärinä poistaa kamerassa. No olihan se nyt päällä varmaan. Okei. So, good evening, Finnair 98, this is you. Taxiway 0. Finnair 98, Bangkok Ground, good evening. Taxiway 0 and second right, Bravo, 2 stand 78. By Sierra, second right, Bravo, 2 stand 78, Finnair 98. Okei, tossa. Second right. Joo, eli tästä vielä tonne ja sitten tuolta seuraavasta vastaan. Joo. Tässä on 80. Se on toisessa. Ei mä muualla mahu. Eiks niin? Joo, näin on. Peter Raivo. 78. Joo. Kevin Crew, prepare for gate 5. Peter, Fanning Gold, and I the world in Glory Command, ready come. Fanning Gold, Fanning ready come. Joo, tässä lukee 78. Transponder, weather radar. Spoiler detected, flaps and slants. Otatko nokkavalon veke? Auto brake. Exterior lights and ADS shifter. Stable frame kolmosessa. Apu on siinä tulossa. Hyvä. Voi kun sais lisää vielä täytettyä ehtiä. I know you can do it, Captain. You are very famous for your smooth Thank you, sir. braking. Thank you, sir. Ai vitsi, kun sä oot tyytyväinen, kun se on. Tietysti voi hillitä itseään. Tästä saa kuulla. Ja linja-autossa onkin tullut No niin. Saanko laskea